No moro, nyt rupeaa olemaan jaksot käymään vähiin. Katsotaan mitä tällä leirillä on nyt tapahtunut. Mä oon tehnyt vähän off-screenis juttuja, eli mä oon rakentanut muureja about tästä tonne, tän väli. Ja sitten mä oon laittanut ton uppiin, sitten mä oon laittanut. Onkohan mä laittanut tonkin offscreenin suppiin? En tiedä, mutta sen mä nyt on laittanut. Sitten mulla on yksi pilleri vapaana. Se odottaa tähänkö? Ei. Mihinkä se odottaa? Se odottaa. Ei tohonkaan, vaan. Mihinkä se odottaa? Tähän. Tähän se odottaa. Jonkin verran. Mitä tossa nyt puuttuu? 60 tonnia. Se voi muuten tulla tästä sotajutustakin jo toi 60 tonni. No en tiedä, ei taida tulla. Mut sitä odotellaan. Sitten mä oon tosiaan miettinyt, pitäisikö se morttari päräyttää tänne pihaan, niin tää rupeisi olla aika finiitto sitten tämä touhu. Moni on murehtinut, että mitä tämän homman jälkeen, kun tämä on taputeltu, niin kyllähän mä nyt videoita teen, ei tää nyt on maailman ainut videosarja. Mulla on tossa suunnitteilla erilaiset hyökkäysoppaat, että mä aloitan TH10, että mitä siinä, ei mitenkään rima matalalla, mutta sieltä mä lähden luotimaan ja koitan noita kasihyökkejä kehitellä näytettäväksi, että mitä kaikkea siellä hauskuutta on ja tehdään vähän sellaisia syvempiä niistä oppaista, ettei mitään sillä, että näin vaan mennään tästä ja tulee 3 tähteä, vaan vähän niin kuin yritetään, mitä pitää kiinnittää huomiota ja tämmöistä. Mut joo, tää on viittavalle tosiaan valmis. Täällä on aivan kaikki duunattu, mitä mä nyt järkeväksi näen. Mortari ja ehkä noita arsutorneja, mutta täällä oli tapahtunut ikäviä täällä. Me voidaan katsoa tuo edellinen sota tässä. Edellinen sota. Oliko mulla muuten klaanijoukot? Oli. Hyvä. Joku oli innokkaana antanut. Niin. Katsotaan. Nyt se ehdottaja näin korkealle. Tää on mennyt aivan. Aivan pipariksi, kun mä heitin ton Wizard-toverin tonne. Missä mä oon? 3-3. Hyi. Näästi. On tossa muutama mun yläpuolella näitä niin sanottuja pehmeitä kyliä. Mikä on 3-2? Tämähän on ihan kivan näköinen heti. Näille klaanille myös mitä. Hei, me voitaisiin hyödyntää tää katto, olisiko täällä ylempänä jotain. Ylempänä täällä on TH7 heitä, mutta ei se välttämättä kerro mitään. Ei se välttämättä kerro mitään. Täälläkin on ylipieni klaanilinna. Se on nyt skipannut koko TH6 uppauksen klaanilinnassa. Aa. Ulkona kamaa on tää. Jos ei tarvis 3 tähteä ottaa väkisin, niin mä lähtisin tähän, mutta tää on niinku voittotavoitteinen klaani, ettei tänne tulla häviämään, niin tänne tulla ottaa 3:sia vaan, ei mitään välimuotoja. Silloin otetaan sellainen base, mistä saadaan se 3, ja se on tämä TH5. Tämä on droppihöönki. Oi voi, lähetään. Tuolla olisi AD-kin aivan tossa. Päästäisiin jollakin ilmajutolla. Tänne olisi päässyt palloilla. Olisiko kiva vetää palloilla yksi hyökkäys? Oi vitsi, mitähän mulla on? Mulla on kakkosen vai kolmosen pallot. Tää menis kyllä palloilla. Toi pois. Joo. No. Kyllä tää menis palloilla. No en tiedä. Ei lähetä edes yrittää. Mikä toi oli? 3-2. Lähetään siihen. Ja katsotaan tänne alaspäin. Lähetään tähän suoraan tästä näin. Toivotaan, ettei tarvitsisi klaanijoukkoja käyttää, niin päästä suoraan vetämään toi toinen. Niin, tässä ei ollut klaanilinna.
Lähdetään tuolta, mihin noin splassit on, niin saadaan ne poistoon. Tosta noin. Ei tää nyt pitäisi olla mikään temppu eikä mikään. Kumminkin droppihyökki, niin eikä tällainen nyt mene ilmatteeksi. Saadaan toi mortari pois tosta, niin laitetaan tonne vähän sivuja putsoon. Tuo kannoni aika ikävä. Oho, kun lenti kiantteja. Oho, kun lenti kiantteja. Pannaan täällä takaa. Takaa vähän väkeä. Ei tähän mitään hogeja tarvi. Tähän on jo alhaalla. Yksi per rakennus. Saanko tuohon väliin? En saa. Me tarkitaan aina väkisin noita sivuttaisia. Yksi hiili meni. Vitsi, olisi ollut kyllä makea kokeilla pallolla, mutta edelleen tää on voittoklaani, ettei tää nyt tulla häviämään. Tää nyt oli niin easy raidi, ettei tosta jäänyt kyllä paljon kerrottavaa. Me voidaan katsoa toi edellinenkin sota. Se oli niin hemmätin myöhään, että mä en viittinyt sitä nauhoitella. Onks tässä nyt hyvät? Eikö noi oo hyvät? Otetaan toi 3-3. Uskaltaisiko lähteä ilman scouttia? Olis uskaltanut. Okei, no mennään vetään tääkin tästä pois. Taas jää honkit. Tää on kyllä surkeita vastuksia ollut. Mikä tääkin on? Oho, mitä mä oikein misklikkailen? Pannaan tosta ja tohon muutama ja yritetään tänne ja sit pannaan vähän näitä tuhoamaan. Tehdään tämmönen spray and pray alkuaikojen hyökkäys. Oliko täällä mitään? No ei, tuolla on mortari. Apua, mä en nähnyt siitä. Ei tommosia saa olla. Tuhotaan se wallbreakereille. ei noin wallbreakerit mene. Tuhotaan toi wallbreakereille. Paljon siihen, ei siinä tullut paljon mitään damakea. No ei kyllä tee mitään. No. Tää oli tällainen overkilli. Todellinen overkilli. Mulla on tuolla toisella akkolla vielä hyökkäilytkin. Mennään katsomaan kumminkin toi toinen sota, mitä siellä on tapahtunut. Tää oli tällainen helppo kuin mikä. Mistäs me nähdään? Tää oli muuten täys totaali katastrofi tälle vastaklaanille. Team Death koki oman juttunsa, eli kuoleman. Missä me oltiin? Me oltiin muuten yllättävän korkealla. Me oltiin numero 3-2. Katsotaan nää hyökit tästä pika. No joo, ehkä ei katsota. Miten mä pääsen tästä VG takas tonne? Tonne juttu. En tommosen jaksaisi katsoa, my team. Oliks täällä lisää noita? Mikähän tää? Tää on varmaan vielä säälittävämpi. No, tän takia mä en videoin. Joo. Joo, mä en tiedä, tästä vois vielä yhden jakson ehkä nakertaa. Yhden jakson nakertaa. Mä jätän ton mortarin rakentamatta ehkä. En tiedä. Toikin on maksilla. Kyllä tää rupee olemaan taputeltu tää kyllä. Tässä ei enää mitään muuta kuin toi. 1,2 miltsiä. Joo. Tänne nyt jäi taas hogit klaanilinnaan, mutta ei se mitään. Tähän tulee vielä yksi jakso ja otetaan siihen tuplasota. Tuplasota, niin saadaan sekin taputeltua. Tää oli tässä tämä jakso ja seuraava jakso on El Finito ja sitten suoritetaan arvonta. Jos muuten jollakin on hyviä ideoita, mitenkä tämä kylä arvotaan jollekin, niin otan ilomielin vastaan ideoita. Kaikki on tervetulleita. Mä en tiedä oikein, mitenkä tämä... Mä en ole keksinyt itse, mitenkä tämä arvottaisi, mutta siitä ensi videossa todennäköisesti, jos tulee joku hyvä idea. Se on nyt moro.